tietää, mitä yksi kahvi maksaa. Entä tää nyt on kun tääkkeitä? Mä sanoin, että mitä yksi kahvi maksaa. Ota nyt kumminkin omat pintentis. Joo. En mä nyt tällä kertaa kahvet saanut. Piilereitä täällä ajaellaan. Että mikä on HYVIS? Me ollaan HYVIS jäseniä ja HYVIS on mielenterveyskuntoutujille suunnattu ja muillekin suunnattu matalan kynnyksen kohtaamispaikka. Ja HYVIS on arkipäivisiä avoinna ja myös sunnuntaina. Ja HYVIKSen toiminta on aika lailla tämmöistä mielenterveyspainotteista, mutta on esimerkiksi retkiä. Me käytiin Tallinnassa, tehtiin oikein mukava retkiä. Kesällä käytiin Kauttua Ruukin puistossa myöskin ja tehtiin retki Euron alueelle. Näitä retkiä on tehty aina sitten vähän miten jäsenet toivoo. Mutta HYVIKSen nykyinen toiminta on aika paljon justiin tämmöistä, että siinä on niinku aina joku tukihenkilö mukana. Koska meillä siinä ei ole paljon työntekijöitä, ei ole. Näitä vertaisohjaajia käytetään paljon. Ryhmiä erilaisia on sitten. Se on aika lailla, tietysti mä olen itse ollut jäsenenä, mä olen ollut 7 vuotta jäsenenä, että munkin aikana vähän muuttuu nämä tilanteet. Mutta kyllä siellä kannattaa käydä tutustumassa ainakin ja jokainen tekee itse sit ratkaisunsa siihen. Niin, tämmöinen tutustumispäivä on tiistaina aamupäivällä aina. Siinä on sanomalehdistäkin valmasti aina menopaikoissa ilmoituksia HYVIKSeltä. Ja informaatiota saa sitten HYVIS on Facebookissa, Instagramissa. Sitten se on toi, noin, sen löytää tuo ihan pelkästään, kun pistää vaan Porin HYVIS. Mutta Facebook on tämä lähinnä tämä, missä ilmoitetaan kaikki. Kaikki tiedot tulee Facebookin kautta. Et, ja varsinkin, kun liittyy HYVIKSen kaveriksi, niin pääsee jää se läpi. Et. Sieltä tietää paremmin sitten. Siellä on toi, noin, saa keskustella ja näkeekin ihmisiä. Tervetuloa. Thank you.